1982 syyskalastus on alkanut ja parhaillaan olemme saaneet verkot ja kaikki muut varustukset tuonne Pöllän mustalle tuvalle ja siellä sitten jatkamme mukavissa merkeissä. Läsnä olevat jäsenet ovat Hukkanen, Reino Hukkanen, Mauri ja minä. Ja Mäkelän pitäisi tulevaisuudessa tulla sitten meidän luoksemme. Saa nähdä, tuleeko hän. Sitten, että saimme ystävämme Mäkelän tänne vieraaksemme. Hän saapui tuolta Kaijansaaren kupeesta. Ja nyt olemme täällä viettäneet hänen kansansa noin puolitoista vuorokautta. Ja valitettavasti aika on lyhyt hänenkin osaltaansa täällä meidän keskuudessamme. Ja juuri parhaillaan tässä ystävämme Mäkelä on lähdössä kohti kotikontuja. Siinä koira, joka on ollut meidän kaikkien ilona tällä ajalla. Ja siinä juuri parhaillaan ystävämme Hukkanen silittelee meidän rakasta ystävämme. Eikä tällaisen kummempaa ystävää meillä oikeastaan mukana ole ollutkaan kuin hän. Niin kuin jokainen tietää, munkkiluostarissa ei oteta näin suureen miesparviin sellaisia. Näissä näkymissä tahtoisin sanoa ystävämme Mäkelälle hyvää matkaa tuonne kohti kotikonnolle. Älä aja karille. Ystävämme Mauri Mäkelän tuudittaa lähtemään ja hyvä tuntuu sää olevan. Ja varmaan hänellä on onnellinen koti ja paluu. Erittäin hyvää matkaa Mäkelä. Kuulemiin. Minä sitten olen utelias kuulemaan, miten teille ne isot kalat kunnat. Juuri näin. Siellä se ystävämme Mauri. Sitten ystävämme Kalle, ystävämme Reino katselevat, että sinne se Mäkelä lähtee sitten nuoruuttaan viettämään kotikontuille. Siinä hiljalleen huulta heitellään ja lähelle. Vaan näyttää Mäkeläkin lähteneen ja onnellisesti näyttää alku olla. No mitenkä kauan, mitä arvelle kuulostain on alas? No niin, se on täysin mahdollista, joka tänä päivänä niin kakkuvuotta on, mutta se on suurin paino ollut noin pari. No kaksi ja puoli tuntia. Kyllä se mukava on, kun tuulet, kun tuoreilla syntyi. Oletetusti Suomen nappuraulema. Siitä haluaa. On siinä vaan oma matkan teko, kun Mäkelä lähti tuonne noinkin pitkälle. Se on lähes aika 30 kilometriä. Mä en ole maassa. Onhan mies sellainen, että ei ensimmäistä kertaa vetyä liittyä. Siinä että onnellisesti pääsee. Parhaillaan retukoiramme, joka on ollut meidän luonamme täällä Toivon kanssa, tepustelee ja on valmiina kotiutumaan. Siinä näkee, että koira on viihtynyt meidän luonamme täällä.
Eikä voi ne muuta sanoa, kun Toivo tosiaan hyvää kotimatkaa niin sinulle kuin myöskin retukoirelle. Kuulemiin. Kalastus täällä Pöllön mustalla mökillä on noin puolivälissä. Enää meillä on jäljellä yksi viikko. Siinä parhaillaan on ystävämme Reino ja Vännisen Väinö valmiina purkitusvaiheeseen. Kalat ovat kohta menossa tosiaankin purkkeihin. Siinä olemme aamuisen kalasaalin siivonneet ja jalostaneet. Ja vaivainen tunti enää, niin purkit sitten kiehuvat. Ja mikäpä sen makoisampaa onkaan, kuin sieltä sitten talvella ottaa tuoretta ja hyvää kalaa. Näissä näkymissä Pollen saaressa tällä hetkellä vastusvuoden 1982 osalta on päättynyt. Olemme tulleet juuri onnellisesti pihaan ja purkaneet lastiin. Kiitän kaikkia niitä, jotka ovat osallistuneet syyskalastuksemme vuoden 1982 osalta. Ja toivottavasti tämä jatkuisi meillä perinteinä joka vuosi, niin kauan kuin elämme ja terveenä olemme. Ja sitten vielä tässä hiukan.